Moi, mä oon Jyväskylän Energialta Satu Kuusinen ja kehitys- ja viestintäjohtajana täällä työskentelen. Ja me tehdään tässä nyt ensimmäisiä rekrytointivideoita ja harjoitellaan tätä kautta pikkasen pistää sana kiirimään. Meillä on haussa tietohallintopäällikön paikka ja se on semmoinen 5 hengen tiimin esimiestehtävä. Tietohallintopäällikkö sitten oman porukkansa kanssa niin vastaa meidän Jyväskylän Energiakonsernin ensinnäkin tietohallintopalveluista, ihan tämmöisistä peruspalveluista, kuten infrapalvelimet, työasemat, verkko, tämän tyyppiset jutut. Ja sitä me tehdään yhdessä yhteistyökumppaneiden kanssa. Sitten toinen tärkeä puoli on voi sanoa, kehitystehtävät ja liiketoiminnan tuen tietojärjestelmän asiantuntijan tehtävät, mitä tuossa tiimissä tehdään. Eli erilaisissa kehitysprojekteissa, jotka liittyy prosessikehittämiseen ja tietojärjestelmien kehittämiseen, niin tuo tiimi työskentelee. Tärkeitä juttuja niissä projekteissa on myös kumppanihallinta, eli paljon siinä on meillä sitten ulkopuolisia kumppaneita ja joissakin projekteissa myös useampia, joten uudella tietohallintopäälliköllä mielellään saisi olla sen tyyppisiin juttuihin kiinnostusta ja ennestään kokemusta. Tällä energiatoimialalla tuo ICT on varmasti semmoinen tärkeä, on ollut jo tähän mennessäkin tärkeä asia, mutta me uskotaan siihen, että se tulee vaan niin kuin merkitykseltään kasvamaan ja uusi tietohallintopäällikkö saisi tulla myös meille avittaa siinä, että mitä kaikkea uutta juttua meidän pitäisi hoksata ja millä tavalla ICT-kehittäminen voi niin kuin liiketoiminnan kehittymistä ja laajentumista myös edesauttaa. Eli tämmöisistä jutuista, jos olet kiinnostunut tai tällaisesta tehtävästä, niin käy tsekkaa meidän nettisivuilta www.jyväskylänenergia.fi ja sieltä semmoinen kohta kun tulet töihin. Sieltä löytyy myös yhteystiedot, että voit ottaa yhteyttä ja kysellä enemmän. Tai sitten jos sulla on joku tuttu, jolla on tällaista taustaa ja kiinnostusta, niin laita ihmeessä eteenpäin tätä tietoa. Ja sitten vielä tietysti näistä meidän ensimmäisistä rekrytointivideoista niin saa myös antaa palautetta, että kuinka hyvin toimii ja mitä voisi tehdä vielä paremmin.